Moikka! Montako korttia sulta löytyy kukkarosta? On pankkikorttia, on Kela-korttia, on etukorttia, henkilökorttia, bussikorttia, opiskelijakortteja, kaiken maailman kortteja. Mutta pitäisikö siellä olla myös koira-ajokortti? Koirien määrä on lisääntynyt ihan merkittävästi. Tällä hetkellä vuonna 2023 on arvioiden mukaan Suomessa noin 700 000–800 000 koiraa, joka tarkoittaa sitä, että joka viidennessä taloudessa on keskimäärin koira. Tietysti koiramäärän lisääntyminen, niin sehän vaikuttaa tietysti koirien ja ihmisten väliseen yhteiseloon, ja muun muassa esimerkiksi koirien hyökkäykset on muutamassa vuodessa melkein tuplaantunut. Ja tämä on tietysti aika huolestuttava asia. Toki se voi johtua siitä, että ihmiset on ehkä nykypäivänä vähän valveutuneempia tai hanakammin puolustaa omia oikeuksiaan, että niitä ilmoituksia tehdään vähän herkemmällä kynnyksellä. Ja tietysti on myöskin mietittävä sellaista asiaa, että onko koira jokaisen oikeus? Pitäisikö koiran omistamiseen tai hankkimiseen puuttua jollain tavalla, jonkinlaisiin rajoituksin tai koulutuksin? Pitäisikö meillä Suomessa olla koira-ajokortti? Tai pitäisikö meillä olla jotain kovempia rajoituksia koiran omistamiselle tai tietyille roduille? Näistä aiheista me keskustellaan tänään. No mihin tällaista koira-ajokorttia sitten tarvitaan? No ensinnäkin tieto ja ymmärrys koirista ja niiden käyttäytymisestä on lisääntynyt ihan merkittävästi viimeisten vuosikymmenten aikana, mutta se tieto ei välttämättä tavoita kuitenkaan koiranomistajia. Monet koiranomistajat totta kai on nykypäivänä jo todella valveutuneita, en sitä sano. Ja varsinkin monet koira-alan järjestöt, yhdistykset, kouluttajat ja monet muutkin eläinalan ammattilaiset, niin me tietysti välitetään paljon tietoa teille koiran omistajille, mutta osataanko sitten sitä tietoa välttämättä siirtää sinne käytäntöön? Niin kuin mä aikaisemmin jo tuossa puhuin, niin esimerkiksi nämä hyökkäykset, se, että ne on lisääntymään päin, niin se on oikeasti tosi huolestuttava asia. Ja mistä tämmöinenkin johtuu, niin on oikeasti kiinnitettävä huomioon siihen, että minkälaisia vastuita ja velvollisuuksia sillä omistajalla on siihen koiranpitoon. Että ei koiraa voisi missä vaan pitää irti. Ja myöskin se, että se vastuu tarkoittaa myös sitä, että osaa tuntea sen oman koiransa ja osaa lukea sen elekieltä, että oppii tunnistaa koirastaan semmoisia signaaleita, mistä voisi jo ennakoida, että hei, kohta saattaa tapahtua jotain huonoa. Totta kai myös ehkä minkä takia koira-ajokorttiakin voitaisiin tarvita, niin on myös totta kai koiran hyvinvointiin liittyvät asiat. Opitaan ymmärtämään, että mistä se koiran hyvinvointi koostuu, minkälainen on koiramainen elämä. Et osataan arvioida ja osataan tunnistaa koirasta semmoisia asioita, että minkälaisia asioita se ylipäätään tarvii. Niin koira-ajokortille siinä mielessä olisi kyllä todellakin kysyntää, että tätä tietoa saataisiin menemään paremmin perille ja ehkä jopa siirrettyä paremmin myöskin sinne käytäntöön. No mitä sitten muualla maailmassa? No esimerkiksi Viinissä, Itävallassa, Saksassa, Berliinissä ja monissa muissakin maanosissa ja Sveitsissä on käytössä jo koira-ajokortti tai tämmöinen koe, joka testaa sitä koiran omistajan taitoja ja osaamista siihen koiran käsittelyyn ja kouluttamiseen. Eli tämän suorittaminen on oikeasti noissa maissa ja kaupungeissa edellytys joko itse koiran tai tietyn koiran rodun omistamiselle. Eli se, että siellä oikeasti jo vaaditaan koiran omistajilta tiettyjä asioita. Ja Viinissä esimerkiksi on tämmöinen koiralisenssikoe, joka on pakollinen kaikille koiran omistajille, joilla on taistelurotuinen koira. Ja tämä johtuu ihan siitä, että siellä on ollut tosi vakavia koirahyökkäystapauksia, niin sen takia tällainen on sinne sitten kehitelty ja säädetty. Ja siellä itse asiassa tähän lisenssikokeeseen saa osallistua ihan kuka vaan niin kuin koiran omistaja.
Ja nämä vapaaehtoiset saa sitten vapautuksen 72 euron suuruisesta koiraverosta. Eli sillä on myöskin hyötyjä, kun tämän kokeen käy suorittamassa. Ihan myöskin huvin vuoksi, vaikka ei omistaiskaan tällaista niin kuin koirarotuista koiraa. No se koe tietysti testaa, tai mitä sillä testataan, niin ihan jo sen omistajan tietotaitoa ja niin kuin sitä käsittelytaitoa siitä koirasta ja niin koiran kouluttamisen taitoa. Ja totta kai sitten itse kokeeseen osallistutaan ihan koiran kanssa, että saadaan sitten ihan käytännön näyttöä siitä, että miten käytännössä se tietotaito on mennyt perille ja miten omistaja on osannut sitten koiraa kouluttaa. Ja noissakin koiran pitää olla vähintään puolivuotias, ei käy, että se on ihan pieni pentu, vaan pitää oikeasti olla jo ikää puolen vuoden verran. No sit itse asiassa tämä on ollut jo useamman vuoden käytössä Wienissä ja sitten yliopisto teki tämmöisen tutkimuksen, että mitä vaikutuksia sillä on ollut, niin puremistapaukset väheni 63%, kun toi laki, tai sen jälkeen kun toi laki tuli voimaan. Eli sillä on ollut oikeasti ihan merkittävää vaikutusta ihmisten ja koirien väliseen yhteiseloon ja myöskin siihen turvallisuuteen. Eli oikeasti näillä on aika isoja merkityksiä niin kuin koirien ja ihmisten hyvinvointia ajatellen. No sitten Sveitsissä. No Sveitsin osavaltioissa on sitten niinku käytössä tämmöinen kurssimuotoinen niinku tämmöinen osallistumisvelvollisuus vaarallisten koirarotujen omistajille. Siinä on itse asiassa 72 tuntia käytöskoulutusta 2 vuoden aikana, eli se on aika paljon, mitä sitten oikeasti niihin satsataan. Ja tämmöinen niinku versio ei ole itse asiassa toiminut niin hyvin. Tästäkin on tietysti tehty tutkimuksia, mutta tällä ei ole oikeasti ollut merkittävää vaikutusta sit niinku koirahyökkäysten määrään, että sitä kouluttamista itsessään on näin paljon. Noin joka 5. itse asiassa koiran omistajista sieltä tutkimuksen mukaan laistaa tästä kokeesta tai kurssilta kokonaan, joten se ei ole ollut kauhean hyödyllistä ja mä ymmärrän, toi tuntimäärä on oikeasti aika paljon ja sen takia se ei varmasti ole kauhean toimiva ratkaisu ollutkaan. No sitten Berliinissä vaaditaan tämmöinen Hundeführerschein, eli koira-ajokortti, eli siellä on oikeasti ihan koira-ajokortti käytössä. Ja jos itse asiassa berliiniläisen koiran kanssa halutaan kävellä niin, että koiralla ei ole hihnaa, niin sen pitää läpäistä sitten myös tämmöinen peruskoulutus. Ja täten osoittaa, että se on oikeasti ihan hallittavissa oleva se koira. Tämä on niinku mun mielestä myös tosi hyvä juttu, että siellä oikeasti testataan sitä hallittavuutta. Ja tätä mä ehdottomasti niinku kannattaisin myös itse. Toki tässäkin on pieni porsaanreikä ihan sen osalta, että pienet koirarodut on vapautettu tästä niinku vaateesta. Ja mikä tämä on niinku ehkä ongelmallista, että esimerkiksi tutkimusten mukaan koiran rotu, mikä eniten aiheuttaa purematapauksia, on Chihuahua. Eli se, että pienet koirat eivät aina kuitenkaan ole se turvallisin vaihtoehto, niin sen takia mun mielestä tämän pitäisi kattaa kaikkien koirarotujen osalta tämä testi. No toi tietysti maksaa toi testi aika paljon, no itsessään se on 100 €. Ja sitten sen uusiminen maksaa 40 vuosittain, joka vastaa siis koiraveroa myöskin siellä. Eli tavallaan siihen sisältyy sitten sen testin suorittaminen. Mutta no, en tiedä, miten tämä kannustaa ihmisiä sitten kouluttamaan koiriaan paremmin niin, että se toimii siellä yhteiselo paremmin siellä kaikkien ihmisten ja toisten koirien keskuudessa. No sitten meillä Suomessa. No meillähän tietenkään ei ole vielä käytössä mitään tällaisia rajoituksia tai koira-ajokorttia vielä,
Mutta 2019 itse asiassa tehtiin tämmöinen kyselytutkimus, missä 9/10 kuitenkin vastaajasta oli sitä mieltä, että esimerkiksi näille koirahyökkäyksille pitäisi tehdä jotain. No, mä en tiedä, mikä näillä 10% oli sitten ajatuksena, että miksi näille ei pitäisi tehdä mitään, mutta no, se jääkö arvoitukseksi. No, suuri osa vastaajista kuitenkin kannatti esimerkiksi sitä, että keksittäisiin jotain uusia keinoja näiden tapausten ennaltaehkäisemiseksi, näiden hyökkäysten ennaltaehkäisemiseksi, ja koiran omistajilla niin tämmöistä koira-ajokorttia, niin että tämmöistä vaadittaisiin ihmiseltä, niin kuitenkin joka toinen kuitenkin niin kuin kannatti myöskin tätä. Eli tälle löytyy kuitenkin jo sit ihan meidän omien kansalaistenkin keskuudessa jo kannatusta. Että tämä on sellainen asia, mitä Suomessa on varmasti hyvä lähteä pohtimaan. No, mitä sitten tällä koira-ajokortilla niin kuin haetaan takaa? Niin, no, koira-ajokortilla varmistettaisiin tietysti se, että niin kuin omistajilla olisi paremmat edellytykset hallita koiraa, totta kai, ja myöskin se, että olisi niin kuin oikeanlaiset ohjeet ja niin kuin nykyaikaiset koulutusmenetelmät, miten sitä koiraa koulutetaan, että sitä tietoa ja taitoa saataisiin oikeasti vietyä omistajille eteenpäin. No, tietysti tämä koira-ajokortti varmistaisi totta kai sen, että ihmisillä on ihan perustiedot niin kuin koiraan ja koiran pitoon liittyvistä lainsäädännöstä. Tietysti totta kai sit koirasta itsestään, koiran tarpeista, koiran käyttäytymisestä, olisi oikeasti ymmärrystä siitä koirasta. No, totta kai roduista ja rodun ominaispiirteistä ja ominaisuuksista. Tämäkin on aika tärkeä asia, että opitaan oikeasti tuntemaan, että minkälainen se oma rotu on. Ja totta kai myöskin se, että olisi sitten osaamista siitä elekielestä ja että osattaisiin oikeasti tulkita sitä oikein, koska tämä on semmoinen asia, mikä todellakin koiranomistajien keskuudessa vaatii vielä harjoittelua. No, totta kai sitten pitää miettiä nyt varjopuolella, että miten, niin kuin, kuka tätä valvoo. Tämä on ehkä se suurin ongelma, että kuka järjestää sen valvomisen, ja mä tiedän, että ei tähän hirveästi ole laittaa resursseja. No, yksi vaihtoehto, mikä mulla itsellä tuli mieleen, on se, että nyt kun meillä on tämä koirarekisteri, niin ja se, että juurikin kun se on pakollinen niin kuin kaikille koiranomistajille, niin se, että tämän avulla esimerkiksi pystyttäisiin, että se on suoritettu, niin merkitsemään se sinne rekisteriin, ja sitten automaatio ilmoittaisi, että tietyn ikäiselle koiralle, jos ei ole tätä suoritettu, niin sitten siitä tulisi ilmoitus, että tällä tavalla ehkä pystyttäisiin sitten jo hyödyntämään teknologiaa siinä, että pystyttäisiin sitä valvontaa tekemään ehkä hieman tehostetummin. No, mitä sitten tällainen koira-ajokortti voisi pitää sisällään? Tai minkälaisia rajoituksia olisi niin kuin hyvä saada? No, ensinnäkin meillähän on tällä hetkellä olemassa jo BH, eli käyttäytymiskoe, joka sisältää monenlaisia sellaisia osioita, joilla niin kuin testataan jo koiran yhteiskuntakelpoisuutta. Ja se, että tätä voitaisiin hyödyntää sitten myöskin tätä koira-ajokorttia ajatellen. Mä en välttämättä lähtisi luomaan ihan kokonaan uutta testiä, vaan nimenomaan se, että voitaisiin hyödyntää jo näitä olemassa olevia asioita, millä testataan koiran käyttäytymistä. No, sitten totta kai mun mielestä pitäisi jo ennen koiran hankintaa suorittaa jo tämmöinen teoriaosuus, mikä sitten ennen koiran hankintaa olisi suoritettuna niin, että olisi sitä tietotaitoa jo ihan pienestä pennusta lähtien niin kuin osaamista kouluttaa sitä koiraa. Ja tämä olisi ehkä semmoinen, mikä olisi hyvä sit aina päivittää ihan sen takia, että tieto lisääntyy koko ajan, niin esimerkiksi vaikka 10 vuoden välein olisi hyvä päivittää, tai aina ennen uuden koiran hankintaa, riippuen minkälainen aikajana siinä on sitten kulunut. Mutta tämä olisi mun mielestä ehkä semmoinen, mitä voitaisiin hyödyntää ja minkälaista tietoa sieltä saada sitten omistajille. Ja kyllä, mä ihan henkilökohtaisesti oikeasti kannatan tietyn rotuisten koirien kytkettynä pitämisvelvoitetta. Ihan turvallisuussyistä. Vaikka mä tämän tyyppisistä koirista tykkään ihan henkilökohtaisesti tosi paljon ja ymmärrän näitä koiria, mutta mä oon oikeasti ihan niinku vierestä nähnyt, kun rotuinen koira lähtee kun tykin suusta tappomeiningillä kohti toista koiraa. Ja mun huoli ei ole oikeasti ihan turha, eikä monen muunkaan koiranomistajan huoli ole oikeasti turha, koska tämän tyyppiset koirat voi aiheuttaa tosi isoa vahinkoa.
Että tämä on semmoinen asia, mitä mä kyllä ehdottomasti pitäisin tärkeänä, että tietyn tyyppiset koirat tulee aina olla hallinnassa ja kytkettynä. Lisäksi mä kuitenkin näkisin, että myöskin sitä koiran sosiaalisuutta testattaisiin jollain tavalla, eli sitä tottelevaisuutta myöskin, mutta myöskin sitä koiran sosiaalisuutta, että me voitaisiin ehkä mahdollistaa koirille niin kuin vapaampi liikkuminen samaan tapaan kuin Berliinissä. Että saataisiin niille koirille, jotka oikeasti on hallinnassa, niin mahdollisuus vapaampaan liikkumiseen. Tämä olisi mun mielestä semmoinen asia, mitä tänne Suomeen pitäisi kyllä saada. Mutta mitä mieltä sä oot koira-ajokortista? Minkälaisia rajoituksia sun mielestä me tänne tarvittaisiin? Sä voit jättää tuonne kommenttikenttään sun näkemyksen tai mielipiteen, että mitä mieltä sä oot tuosta koira-ajokortista tai erilaisista rajoituksista, minkälaisia niitä pitäisi olla. Tai voidaan käydä myöskin keskustelua tuolla meidän Instagram-tilin puolella. Eli sinne Koiraspesialistin Insta-tilille niin avataan myöskin keskustelu koira-ajokortista. Nähdään taas.